No niin, tervepä vaan. Nyt olisi tarkoitus esitellä näitä golfmailoja. Käytiin äsken pelaamaan, se meni helvetin hyvin tuolta. Minä tein UV-ennätyksen tuossa alaysillä. Tässä on tuota... Tässä on meikäläisen driveri. Tää on 10,5 astetta. Mulla on tulos nyt uusi tuota kallaven tuota oikein kunnon leka. Kyllä tälläkin hyvin lähtee, mutta sit lähtee tuota. Meillä oli kallaven, mutta se saatana hajosi tuota. Sitten on näitä välilyöntimailoja hybridi. Tässä on 3. Näissä ja sitten tuota mennään 5, niin se onko se aste, se kaltevuus on tuota. Tässä 7 tuota, niin se ei paino on niin kuin sama, mutta tuossa rautamailla on sitten mitä pienempää mennään, niin painavempi on. Tässä on santamailla, se menee punkkeriin, niin saadaan sieltä kato nostettua. Sitten otetaan, tässä on P-mailla, eli sippimailla, se ollaan siinä lähellä greenillä, niin tällä saadaan sitten tuota, saa sipattua. Tässä lyhyellä väylällä sitten esimerkiksi 8, tuokin on 2 8 tuota vähän nostavampi, tuossa on 8. Nää nyt on vähän sellaisia aatamiaikuisia mailoja vähän tuota, mutta nää nyt on, kyllä näillä nyt pärjää paremman puutteessa. Tuossa on 4, niin mitä pienempää mennään, niin se on niinku painavempi, sanovat ne asiantuntijat. Sitten tuossa on sitten 9. Ja kun tää on... Mitä on 6? En tiedä, mulla onkin tässä muutama ylimääräinen. Sitten on tuota putteri. Tämäkin on vähän vanhamallinen tuota. Mutta tää on raskaampi. Mä oon käyttänyt 2 putteria. Mulla on toinen kevyempi. Tässä on tää kevyempi malli. Muttimailla. Tuossa on 5. On semmoisia mailla, ei oikeastaan paljon tarvittu. 7 seskaa mä oon käyttänyt paljon, kun on välilyönnissä, niin sillä lähtee. Sitten mulla on tästä tämmönen salainen ase tuota. Tällä lähtee, se nostaa helvetin mukavasti tuota. Hyvä välilyö, hyvä hybridimailla. Mitä siinä on tuota 22 astetta on tuo kaltevuus. Minäkin on nyt tämä on nyt toinen kesäkoulu tuossa pelannut tuota niin. Nyt on tapahtunut kyllä eristystä nyt. Nyt ensi kesänä sit tuota räväyttää, sit tulee, sit alkaa tulla. Lyö tuosta yksi chippilyönti. P-mailla. P-maila. Missä mä hukkasin sen P-mailan? Tuossa P-maila. Hiekkakasa. Ari Montanen, chippilyönti hiekkakasaa. Nyt ei mennyt hiekkakasa, mutta sinne päin. Ihan hyvä. Oh. Ovetettu kriini on siinä. Eihän tässä nyt ole vaan sellainen näytö. Liikaa kato paineita, kun tässä vaativa yleisö. Niin tässä pääs niinku sipataan se tuolta. Tämähän niinku nousemaan, tässä on nousemaan ylös. Jos se menee laakaan, niin sit saattaa mennä pitkälle. Se pitää sitten se putoaa. Alle. Pitää saa alle. Tuolta se jää ylös ja siihen. Pitää saa alle. Niin. Pitää saa mailla, pitää saa tänne alle nousemaan. Jos se lähtee tuolta ylös. Semmosta. Enempää tässä vittiin nyt kotaan. Ei tässä sen kummempaa, niin... Muuta kuin tervepä vaan, palataan asiaan.